liikenteen. Joukkoliikenteen tulee palvella ensisijaisesti ihmisten jokapäiväisen elämisen asettamia tarpeita. Jokapäiväisiin palveluihin ja töihin pitää päästä nopeasti ja vaivattomasti myös ilman omaa autoa. Julkinen liikenne ei saa olla voitontavoittelun väline. On väärin miettiä pelkkää hintaa, kun puhutaan palvelusta, joka on välttämättömyys. Joukkoliikenteen jatkuvat hinnankorotukset ovat käyneet monelle sietämättömiksi. Pienituloiset kohtaavat ongelmia muutenkin. Heidän syrjäytymistään ei pidä enää lisätä viemällä heiltä mahdollisuus joukkoliikenteen käyttöön korottamalla lippujen hintoja. Joukkoliikenteen pitää olla hintalaatusuhteeltaan niin hyvää, että se vähentää tarpeetonta yksityisautoilua. Yksityisautoilu Uudellamaalla ei ole monelle vapaaehtoinen, vaan pakon sanelema valinta. Tähän ongelmaan pitää puuttua nykyistä pontevammin, muun muassa lisäämällä poikittaista liikennettä ja tekemällä eri liikennemuotojen yhdistämisestä helppoa. Porvarihallituksen budjettiesitys vuodelle 2011 ei lupaa hyvää julkiselle eikä muullekaan liikenteelle. Määrärahoja supistetaan tai niihin tehdään niin pieniä korotuksia, että kustannustason nousun myötä käytettävissä oleva rahamäärä supistuu. Tämä tarkoittaa bussilinjojen vähentämistä entisestään. Juna- ja bussiliikenteen toistuvista ongelmista päästään eroon suuntaamalla budjettiesityksessä lisää rahaa liikenteen infrastruktuurin parantamiseen. Myös valtion tukea heikosti tuottaville, mutta asukkaille tärkeille linjoille pitää lisätä. Liikenteen jatkuva lisääntyminen ja paheneva pula kohtuuhintaisista asunnoista kohtuullisella etäisyydellä työpaikoista johtuu siitä, ettei Uudellamaalla ole hyvistä aikomuksista ja kauniista sanoista huolimatta tehty kokonaisvaltaista aluepolitiikkaa. Avain joukko- ja muun liikenteen solmujen avaamiseen löytyy, kun palvelu- ja asuntotuotanto saadaan vastaamaan ihmisten tarpeita.